Moi Iida. Moikka Lauri. Sä oot parayleisurheilija luokassa T12. Kerro lyhyesti, mitä sillä tarkoitetaan. Eli tosiaan T12-luokka on vaikeasti heikkonäköisten luokka, jossa saa halutessaan käyttää opasjuoksijaa ja pituushyppy esimerkiksi tapahtuu metrin ponnistusalueelta. Mitkä sun lajit on? No tosiaan just se pituushyppy ja sit lisäksi juoksen pikamatkoja 100-400. Sä oot nyt Mäkelärinteen urheilulukiossa. Kerro, miten se on toiminut sun urheiluuran kannalta? No se on ollut kyllä yksi parhaista päätöksistä, mitä on tullut tehtyä. Että siellä on just parasta se, kun saa yhdistää opiskelu ja urheilun tosi hyvin. Et esimerkiksi tänäänkin peruskoulupäivä alkoi aamutreeneillä ja sen jälkeen mentiin tunnille. Sen lisäksi olet jo useamman vuoden ajan kuulunut Suomen paralympiakomitean alaisen nuorten paralympiaryhmään, jossa on eri lajien paraurheilijoita. Niin kerro, mitä se on antanut sulle? No, se on antanut kyllä varsinkin paljon uusia kavereita eri lajeista myös ja semmoista myös niin kuin urheilijaksi kasvamiseen liittyvää niin kuin oppia, että siellä tehdään treenit kunnolla ja siellä niin kuin on myöskin muuta sellaista niin kuin psyykkistä valmennusta ja semmoista niin kuin yleistä urheilijaksi kasvamiseen liittyviä taitoja oppia. Ja se on ollut niin kuin, se yhteishenki siellä ryhmässä on tosi mahtava ja siellä aina odottaa niitä leirejä tosi paljon. Mitä yhdenvertaisuus sanana sinulle merkitsee? No, mulle yhdenvertaisuus on sitä, että kaikilla on tasavertaiset lähtökohdat elämässä. Ja mulle se konkretisoituu just esimerkiksi urheilun kautta siinä, että mut otetaan mukaan esimerkiksi vammattomien ryhmässä. Mä pystyn harjoitella siinä, missä muutkin. Ja kisoissa käydä myöskin vammattomien kisoissa, vaikka onkin paraurheilija. Sä urheilet Helsingin kisaveikoissa. Kerro. Mitä se merkitsee sulle ja minkälainen kuvio teillä siellä on? Joo, tosiaan mä vaihdoin Helsingin kisaveikkoihin siinä yhteydessä, kun me muutettiin vajaa 3 vuotta sitten tänne pääkaupunkiseudulle. Ja esimerkiksi viime vuonna mä treenasin tosi paljon mun ikäisten vammattomien ryhmässä ja mut otettiin sinne niin hyvin mukaan ja on niin kuin hyväksytty osaksi sitä seuraa. Hyvä, kiitos Iida. Kiitos.